Terve YouTube! Tänään ollaan taas iPadilla ja pelataan Sport Car. Tosi hyvä peli. Siinä on Siinä on... No aloitetaan tästä autosta. Volkswagen, Audi, Bentley, Bugatti, Lamborghini, Porsche. Elikkä mä Audi RS5, jos oli oikein. Joo. Pelataan, eli Audilla nyt pelataan. Kuten näette, Audi menee nyt. Nyt play. Tässä otetaan aikaa, pitää väistää toppia. Ei pitää ottaa niin paljon, mitä mä selittäisin. No, nyt otetaan tämä. Otetaan Kiinan, vaikka tämä. Hyvä. Ruvetaan nyt aloittelemaan. Nyt vaihdetaan vaihdetta. Ja nyt pitää mennä vaan. Nyt pudotella vaihdetaan ja jarru. Nyt pitää pakittaa. Ei tullut mitään, niin vaihdetaan peli. Elikkä mä näytin vaan tämän. Se on tällainen Sport Car. Suosittelen monelle, jotka tykkää autosta, mutta nyt mennään Subway Surfin pariin. Elikkä on saanut nyt kerättyä kaikki 10 tänne. Ja hyvin meni. Siihen tuli voittona, oliko se 7 super jetpackia. Ja nyt koitetaan lisää. Koitetaan saada nyt näitä tehtäviä. Mä sain 2, mutta tätä mä en ymmärrä. Kertokaa, kommentoikaa, mikä tämä on. Voi jaksanut laittaa kääntäjää päälle. Niin. Elikkä saatte taas ehdotella, mitä pelejä haluatte tänne. Tai mitä te haluatte. Haluatteko te tietää musta jotain tai jotain tällaista. Elikkä mun toinen kanava on Abina Games. Hyvä kanava sekin on. Siinä on 32 tilaajaa. Mitä mä tarkalleen sanoisin. Joo. Elikkä nyt mennään Beyond Blitziin. Se on hyvä peli. Sitä kannattaa suositella, jotka osaa ratkaista näitä tehtäviä. Otetaan vaikka kääntö. Ei ole rahaa. Harmi. No. Ne, jotka osaa ratkaista tällaisia tehtäviä, niin saa tehdä. Mä suosittelen niille tätä peliä todella paljon. Jos ei osaa, niin tää on aika avutonta. Mä oon näistä yksi, jotka ei osaa. Yrittelen nyt vasta opetella tätä peliä ihan kokonaan. Jos joku päivä tulee live-striimiä. Live-stream. Vaikka toi. Nyt ei näy yhtäkään. No, tosta. Mä oon nyt vähän avuton. Myönnän itsekin. Ei mennyt ihan hyvin.
Sen 600 kolikkoa, se on hyvä. Mä en ylistänyt tätä Facebookia. Nyt sitä mennään. No vaikka tollaan. Joo, YouTubesta näette kaikki virheet tässä. Se on harmillista. Onneksi mä katson kaikki videot, mitä mä teen ja mitä en. Nyt ei oo missään. No niin, siellä. Tää on nyt vähän vaikeampi. Aloitetaan alusta. Yes. Play. Nyt. Pata. Nyt on ollut vähän tylsää näillä lähiaikoina. Kaverikin lähti jonnekin, mä en tiedä. Tai no, tiedä, mutta mä en sano. Mun tilatkaa senkin kanssa on Tuukka 779. Hän saa tehdä hyvät videot. Mut mä alan lopetteleen nytten. Pelataan tää loppuun. Niin. Nyt mä alan lopetteleen. Se on moro.